kolari tuli. Elää. Menikö toinen penkka? Meni. Pysäyttäis tuo. Pysäyttämässä. Ja sattuu vähän pahemminkin. Niin, se osuu, kato tuon Mersu tohon. Sitten se osuu tähän vielä, tähän vastaan tuli. Soita 112. Toitapa samalla tietysti kysymässä tuon kohtaloa vähän siitä. Joo, satuttiin tässä kolaripaikalla ihan tässä edessä sattu kolari. Niin. Joo, paikkakunta, mistä soitan. Tää on varmaan Siilijärve, Joo, katsotaanpas, ootteko te millä tiellä? Vitostiellä. Vitostiellä ootte. Joo, ootteko jossain Pöljän korkeuksilla? Juu, vähän siitä. Suuri purte joo Pöljän kohdilla joo. Roikki risteys näyttää, vai Hoikkiu, mitä tuossa lukee? Joo, joo, Hoikintie siinä risteyksessä. Joo, kyllä. Joo, minkä saaren kolari siinä no tuolta sivulta tuli auto ja sitten se tuohon keilas kaksi. Keilas niinku yhden auton ja sitten vielä niinku vastaan tuli ja siitä. Joo, eli siinä on monta autoa yhteensä. 3 autoa oli. Joo, 3 henkilöautoa. Kyllä. Joo. Ootapas hetki. Onko ne kaikki autot pyörillään? On, yksi on ojassa ja 2 on tiellä. Joo. Joo. Otapas minä tuosta jo hälyttänä ensimmäisiä yksiköitä tulemaan, niin minä rupean sulta kyselemään sitten lisää. Älä sulje sitä puhelinta. Juu. Näetkö se suurin piirtein, olisiko siellä monta potilasta? No yksi on nyt tuolla mikä ojassa, niin hänellä on kyllä varmaan joku hän ei lähde tuosta autosta ulos.